Tunnista kleptomania. Kleptomania on pakonomainen tarve varastaa asioita, vaikka niitä ei tarvitsisi, ja ne olisi mahdollista ostaa ilman taloudellisia ongelmia. Kleptomania on harvinaista ja esiintyy vain 5% varkaista. Kleptomania tai näpistelyhimo on impulssikontrollin häiriö kuuluen käytös- ja hillitsemishäiriöiden ryhmään. Tähän ryhmään kuuluu myös pelihimo, tuhopoltto, karvojen nyppimishäiriö ja toistuvien raivokohtausten häiriö. Kleptomanian riskitekijöitä. Ympäristön kuormitustekijät. Heikko negatiivisten tunteiden sietokyky. Häpeä ja elämänlaadun heikentyminen. Mielenterveyshäiriöt suvussa ja muut mielensairaudet. Kleptomanian oireita. Jännitys ja levottomuus helpottuu varastamalla ja varastamisen jälkeen tuntee mielihyvää, onnellisuutta ja rentoutumista. Voimakas ja hallitsematon tarkoituksellinen varastelu. Häpeä ja syyllistynyt itseinho varastamisen jälkeen. Varastetut asiat ovat tarpeettomia ja yleensä arjen käyttöesineitä. Varastaminen tapahtuu yksin. Varastettujen esineiden palauttaminen ja lahjoitus. Varastamisen tarve ja kaava toistuu.